vielä tässä vaiheessa. Ja Hollolan Jukolan suunnittelutyöt alkoivat jo 4 vuotta sitten. Erään ensimmäisenä tehtävänä oli neuvotella alueen maanomistajien kanssa. Kilpailukeskus ja majoittumisalueen omistaa puolustusvoimat, mutta yksityisiä maanomistajia on suunnistusalueella yli 60. Kun heidän kaikkien kanssa oli tehty sopimus, voitiin vasta aloittaa karttatyöt. Jos kilpailijoita on paljon, niin paljon tarvitaan myös talkooväkeä. Voidaan sanoa, että sitä on noin 9500 ihmistä erilaisissa toimitsijatehtävissä meillä mukana. No me on aloitettu 85 keväällä ja siitä lähtien on aika uskollisesti tehty töitä tämän paperin eteen. Ensin maastotyöt ja sitten nämä koepainos, puhtaas piirrokset ja sen jälkeen uudelleen maaston tarkistus ja nyt viime talvena lopullinen kartan puhtauspiirto. Minkälainen tämä Jukolan maasto 1987 on? No tietysti tämä on poikkeava maasto siihen, mihinkä suunnistajat yleensä on tottunut, koska näitä monttumaastoja on suhteellisen vähän Suomessa. Eli täällä on mäet väärinpäin? Täällä on mäet väärinpäin. Tasasta, mutta on paljon reikiä. Onko tämä vaativa maasto? Kyllä tämä on vaativa maasto kaikille suunnistajille. Tietysti hyvä kuntoisille se on vähän helpompaa, mutta huonommin kuntoisille, niin siinä ehkä se kerroin lisääntyy vielä. Venlojen kilpailu on koko historiansa ajan ollut melkoista ulkomaalaismenestystä. Voiton on ottanut joukkue Norjasta kerran ja ruotsalaisyhdistelmä peräti 5. 6 vuoteen ei ole tullut ensimmäistä palkintoa Suomeen. Nyt johtaa ensimmäisen osuuden jälkeen Parkas IF yhdessä Kensun kanssa. Paras vierailija, Ruotsin Alfta Ösa, on 14 sekuntia kärjestä. Pyrinnön Katri Lilja suunnistaa hyvin ja jää kärjelle vain 2:40 veikkaamansa 5 minuutin sijasta. Paljon hakemaan rasta. En oikeastaan. Mä tein vähän eri reitinvalintoja muutamalla, kun sillä alussa oli niin hirveästi sitä väkeä, niin mä en jaksanut siellä mennä siellä samassa. Ja sitten se on yhdellä välillä mä menin tietä, kun muut meni suoraan, mutta en usko, että hävisi. Mun mielestä mä tulin samoihin letkoihin suunnitelmissa. Toisen osuuden puolivälissä on kärkitila vaihtunut. Ensimmäisenä leimaa rastilla 60 ruotsalaisen Alfta Ösan Marita Östberg ja sitten norjalaisen NTH:n Malin Westlund. Kymmeniä sijoja ovat joukkueitaan nostaneet Vakkarastin Hanna Heliin Luotonen ja Helsingin NMKY:n Ulla Mänttäri, jotka vaihtoon mennessä kirivät 3. ja 4.
Tampereen pyrinnön Hilkka Hakomäki ei tahtonut löytää osuutensa kolmatta rastia millään ja jää kärjestä 7 minuuttia. Sillä mielellä, että maltti on säilytettävä ja se onnistuu kyllä. Ja sanotaan, että juoksu kulki todella hyvin, että siellä oli aika puhdas maasto juosta välillä. Pystyi oikein rutistamaan. Miten sinä uskot, että teidän joukkueella menee nyt jatkossa? No ainakin meillä on hyvät juoksijat lopussa. Joo. Olen kuullut ihan hyvin tähän asti, mutta nyt en kuule. Mä en tiedä, mihin sä nyt kadotit. Tähän asti mä oon puhunut ihan Viimeisessä vaihdossa ovat suomalaiset ottaneet kaksoisjohdon. Kärjessä kiitää Helsingin Namikan Anna-Mari Vierikko. Pakkarastin Rietamari Kolkkala jää hänestä yli minuun. Pakkarastin on kuulla, kakkosena Suomen hirsyt on etelä. Mä olin ihan varma, että sä vedät toisesta vielä toisesta. Ai jaa, no ilman Johanna! 57 on Sepple. Kolmantena lähti ankkuri osuudelle vain muutaman sekunnin vakkarastista Ruotsin Hedströmmen. Tampereen pyrinnön Pyritä Vaalavirta on juossut hyvin. 26. tilalta tapahtuu nousu 20 parhaan joukkoon. Heti kun vähän koukas, niin kauhean aivan meni ohi. Että ei siellä niinku parakkaan virhe taisi ollut tehdä yhtään. Tuohan tuli liikaa. Yleisöltä näkymättömissä käy ankara taistelu, jota hajonnat sekoittavat. Aivan tositilanne selviää vasta maalissa. Rastilla 60 on kärkikolmikko Tiina Äijälä, Helsingin Namika, Särstin Haaklund, OK Hedströmmen ja Eija Koskivaara Vakkarasti.
Kilpailun kärkitilaa pitänyt Alf Tajösa hukkaa jo voittomahdollisuutensa. Viimeiselle rastille odottaa yleisö luonnollisesti suomalaistyttöä ensimmäisenä, toisin kuitenkin käy. Ruotsalaisten voitto tulee lähes 2 minuutin erolla vakkarastiin, joka jättää Helsingin Namikaa 46 sekuntia. Oman kovan taistelunsa käy Tampereen Pyrinnön hienosti juossut ankkuri Annika Heino. Hän nostaa aivan viime metreillä joukkueensa norjalaisen Tyrvingen ohi. Näin kolmanneksi paras suomalaisjoukkue on 7. Annika Heino mielestäni ja Tampereen Pyrinnön hieman edellä. En mä siis näe, te oikeastaan ihan, mä en niin huono. Ihan hyvä. Talikarasti oli jo tuossa, oli jossain ihan tuossa, tuossa kivikko pinteessä tuossa ja sit käännytti jo tästä takaisin ja tultiin täältä näin. Joo joo. Niin jos näyttää vielä lyhyemmältä tässä kun taas. Oliko täällä se sun kolmonen, missä pummasit? Joo, kato, mulla oli ykkönen, oli notko, se oli sellaisessa hetkinen. Toi vähän sama kuin muu. Joo, mulla oli kans siinä. Sitten joo. Meillä meni kakkonen, kato aika pitkästi tänne, tästä näin. Se oli tää kuoppa. Joo. Ihan hirveetä loikkaria tossa. Joo, toi. Älytöntä. Joo. Mut sitten mä en osaa kyllä ihan varmasti sanoa, se oli todennäköisesti tämä. Joo. Se mun kolman. No Tiiran Kirsi oli täällä aukolla. Se oli ihan hädissään, että sano Kati, sano missä ollaan. Ja se lähti sitten. Parhaat Venla-joukkueet saapuvat maaliin noin 3 tunnissa. Tunti tämän jälkeen lähetetään yhteislähdöllä taipaleille ne, joiden ankkurit eivät vielä ole päässeet matkaan. Osan kilpailijoista vielä jatkaessa rastilta rastille tutustuvat muut Jukolan kylän tai kaupungin, miten vain, palveluihin. Edessä on vielä suunnistushäpeningin 2. vuorokausi. Viime vuotisena yösuunnistajana, mitä se teki viime vuonna, niin sen... Ja millä miten vahalla? Niin. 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 Ei edes sillä vahalla lähtenytkään. Kävisikö tyttölle sitten silleen, että kun me nyt aloitetaan tämä alkuyö, niin jos meitä tuntuu rupeaa väsyttämään, niin me sitten herätellään, kun olette vähän aikaa nukkunut. Niin aamuyöksi huoltohommi. Se on se eka osuus. Lähtö semmonen, että se pitää käydä kaikkien kattomassa.
täällä tuntuu hyvin tarkenevan teiltä. Kyllä, todella. Kun kello alkaa olla 10 illalla, käy joukkueiden huoltoteltoilla jo melkoinen kuhina. Löydämme kuitenkin Nastolan terän, jonka ykkösmiehistön menestymistä olemme päättäneet erityisesti seurata. Aloittajan paineet ovat luonnollisesti kovat. Vähän jännittäneet. Kyllä nyt ensimmäinen kerta, niin pientä kutinaa vatsan pohjassa. Se pitää vähän ollakin, kun lähtee, niin se on pian kilpailujännitys päällä. Ei muuta kuin muista. Mielenkiinnolla. Hemppa neuvoo. Onko siellä mettässä sit paljon niitä valastoja rasteja ja... Ei muuta kuin muista keskittyä vaan suunnistukseen. Muut ajatukset häivytät pois kokoon. Joo. Onks kellään teippi? Perinteiseen tapaan tapahtuu Jukolan viestin lähtö illalla 10:30. Sää suosii, mutta ei aivan niin, että Jukolan kansa näkisi keskiyön auringon. Sehän olisi täysin mahdollista, vaikka kilpailu nyt onkin varsin eteläisessä Suomessa. Ensimmäisen osuuden viestinviejillä on alkuruuhkasta selvittyään edessään taival, jonka ihanne pituus on noin 12.5 kilometriä. Tavoiteajaksi ratamestari on laskenut 1 tunnin ja 20 minuuttia. Rasteja on aloittajilla etsittävinään 17 ja jo alkuruuhkan loppuosassa viitoitetulla alueella näkyy hyvin hajonnan vaikutus. Ensimmäisten viestinviejien urakan jälkeen vaihtelevat osuuksien pituudet runsaasta 7 kilometristä 15. Voittajan on laskettu olevan maalissa aamulla 15 minuuttia yli 7. Eräänä harvinaisuutena Hollolan kilpailussa on aivan kilpailukeskusalueen tuntumaan sijoitettu yleisörasti, jolla käy melkoinen kuhina, kun pimeydestä odotetaan kärkimiehiä. Suomalaisten suureksi iloksi sieltä tulee eräs ennakkosuosikki, Kouvolan rasti peräti 2 joukkueen voimi. Sulla oli pitempi sielläkin aikaisemmin. Niin. Ai. En tiedä sä. Juosta enää jaksa lopussa just. No kuule. Nastolan terän ensimmäinen osuus ei ole mennyt samaan tahtiin kuin kärjellä. Yllättäen lopussa kouvolalaisten ohikurottanut Lahden työväen hiihtäjät alittaa ihanneajan noin 8 minuutilla. Terä jää 21 minuuttia ja sijoitus on tässä vaiheessa 614. Kyllä nyt on todella väsynyt. Alussa lähti vähän liian hyvin ja sitten tuli aika iso kunnia. Siinä ei vaan sitten se ihan loppu ja loppu olikin sitten tuskin.
Puolen yön jälkeen yö vielä pimenee kello 1 saakka, kunnes alkaa hiljalleen valjeta. Vanhaan tapaan ruotsalaisten taito pääsee taas yön pimeimpinä hetkinä oikeuksiinsa. Det bästa. Men det är ju svårt när det är en sån här tävling. Man måste ha lite tur också. Men vi har väl kapacitet i alla fall att vara med och slåss bland de 3-5 bästa. Men det beror ju väldigt mycket på hur fortsättningen går som sagt. Se riippuu, jatko riippuu hyvin paljon onnesta. Tämän tyyppinen kilpailu vaatii hyvin paljon myöskin onnea ja se, ettei virheitä synny matkalla. Nastolan terän Juha Lehto on nostanut joukkuettaan noin 11,5 kilometrin osuudellaan peräti 260 sijaa. Nyt on päijätämäläisten sijaluku 344. Nyt. Minä niistä kuuluu. Palokeilat häilähtelevät. Lähestyvät juuri sieltä, mistä Harja Mattinenkin heidän odotteli lähestyvän. Tämä on kuulemma se parempi reitinvalinta. Ja sitten tulee miehiä, valkoiset lamput. Siellä yritetään Tullin ja SK tulee ensimmäisenä. Sitten tulee Söderteli toisena. Sitten on numero 81, joka on NTHI. Ja sitten on numero 3, Okkelbu. Ja sitten tulee jo myöskin Rastikarhut. Hyvin on Pekka Mattila pysynyt vauhdissa mukana. Ja tässä tuo sama viiden ryhmä, josta äsken puhuttiin, meni ja leimasi. Näin kävi kuin tuli ja leimaus, eli tuli ja leimaus todella. Kolmas osuus on pitkä, 13,5 kilometriä, eikä sillä ole lainkaan hajontoja. Tällä niin sanotulla putkella hirvittää suomalaisia ja norjalaisia ruotsalaisvauhti. Tyllinge, Södertälje ja Ockelbo ottavat kolmoisjohdon. Paras suomalaisjoukkue, Rastikarhut, on viidentenä. Kello 2 ja 4 välillä on metsien varattomista metsästäjistäkin, suunnistajista, mahdollisimman moni ottamassa lyhyet unet peltoissaan. Valtavan järjestelykoneiston on kuitenkin pyörittävä ilman taukoa pitkälle seuraavaan iltapäivään. Ykkönen. Ja kymppi on sitä. Vie noita väliaikatuloksia noin maalia lehdistä. Olette lähettäjät? Joo. Te itse suunnistajat tyttö? Joo. Lahtelaisia. Kello on nyt 2:30. Kuinka kauan on vielä valvottu? 4 asti. Uskotko, että uni tulee? Uskon. Ja tällä hetkellä, kun meillä on hyvässä vauhdissa Jukolan toisen osuuden tarkastus loppupuolellaan, niin meillä on hylkyjä tullut 6 kappaletta. Onko tämä paljon vai vähän? Voitko verrata sitä edellisiin Jukoloihin? Minusta se on suhteellisen vähän. Edellisistä Jukoloista minulla ei ole vertailulukuja valitettavasti. Ehkä tässä yhteydessä voisi todeta, että kyllä tässäkin työssä naiset ovat tarkempia kuin miehet ja leivaampat säännönmukaisesti huolellisemmin kuin miehet. Onko näin myös tarkastustoiminnassa? Tarkastajamme ovat täyttä rautaa sukupuoleen katsomatta. Nastolan terä on yön aikana jatkanut nousua. Juha Nousiaisen pimeä yön putki menee hyvin. Nyt ollaan jo 300 joukossa. Terän sijoitus kolmen osuuden jälkeen 262. Ihan nappia voi sanoa, ettei tullut kyllä hakua. Letkä kulki ihan mukavasti. Sen kun panta painella vaan. Ja sulla, sinä jaksoit juosta. No joo, että kyllä voimia jäi varastoon. Terän saavutusta ei monikaan huomaa, mutta sen sijaan rekisteröivät pitkään omassa juhlassaan voittoa kaivanneet suomalaiset. Sen, että neljänteen vaihtoon tulee ensimmäisenä yksi omista suosikeista. Lohjalainen Hiiden kiertäjät, jonka viestin aloittivat Arvo Pauliin
Juha Tikkala ja Jari Tepponen. Neljännellä osuudella jättää Jouni Herva kaikki muut taakseen. Palaa eräällä. Saanko lähteä vähän verittelemään? On voi. Asko on ollut jo jonkun aikaa, mutta mettässä. Kunnon hippää. Aika viileä. Ei se ole viileä. Täällä teltassa tietysti vähän tuntuu viileältä. Kahdeksannekin niiden kiertäjät ja siinä leimaa noin niiden kiertäjien Petri Forsman. Ja missä tulevat seuraavat? Tuleeko tuo valon? Ei jaa. Neljä olisi kello. Tuutko sinä nyt tuonne miesten vaihtoon huoltamaan? Joo. Sataako vettä? No ei hirveesti, että vähän on ollut semmoista kosteempaa. Joo, onko kylmä? No on se aika kylmä, että aika paljon nyt päälle, että varsinkin kun näin unesta heräät, niin... Joo, selvä. Ritva kanssa. Robot, lähetkö jatkatko nousua? Onko yökahvia keitetty? On. Hyvä. Siellä on. Muuten ei herra. Keittänyt ja raunikaan. Kun hiidenkiertäjien Petri Forsman tuo joukkueensa edelleen johdossa viidenneltä osuudelta, on jo selvää, että ratamestarin ihanneaika alittuu kilpailussa reilusti. Nyt ollaan puoli tuntia etuajassa. Hyvä juo. Toiseksi viimeisellä osuudella on ruotsalaisen Söderteljen Mikael Welin tehnyt vakuuttavaa työtä. Hiidenkiertäjien Juha Liukkonen on pudonnut 4 minuutin 20 sekunnin päähän. Sitten Van Töön on 21.43, 24 oli Trollhättan, SUK 21.46, kuten myöskin Sundsvall. Sitten oli 26.5. Mikael Welin on käyttänyt tuommoista 5 minuutin kilometrin vauhtia tämän 3 viimeisen kilometrin aikana. Ja yli 40 minuuttia ollaan ihan ajasta edellä. Mikael Welinin jälkeen lähti Antturinen matkaan Atle Hansen. Ja Juha Liukkosen jälkeen lähtee Kari Sallinen Antturinen matkaan. Ja lähestymisrastilla on käynyt myöskin numero 17 Kalevan rasti ja numero 3 Okkelmuu. Tässä tuolaan hapisee Körvaningen. Tarkkailujoukkuemme Nastolan terä on suunnistanut yöllä erinomaisesti. Neljännen osuuden jälkeen se oli jo 180. Asko Vähäpietilän ansiosta. Sitten nostaa Jarkko Ryyppösen sijaluvulle 169.
ja unestaan hyvin herännyt Pekka Partanen hivuttaa lähelle 100 joukkoa peränä sijaluvulle 113. Tuo viimeinen hajonta on minusta erittäin tärkeä, kun ei tiedä, että koska siinä on selvä ero tuossa viimeisessä ajoissa, kenellä on pitempiä ja lyhyempiä. Ja uskon, että ne molemmat tarkkailee toinen toisiaan sen verran tarkasti ja molemmat on todella huippuluokan kavereita, että se voittaa, jolla on lyhyempi varsta. Uskotko sinä tässä vaiheessa Kari Salliseen? Menestyykö hän tuolla sinun laatimallasi radalla? Ankkurien taistelua ja se ratkaistaan vasta maaliviiva. No nyt olet yön kilpailua seurannut. Oletko ollut kaikkeen täysin tyytyväinen? Kaikki on mennyt suunnitelmien mukaan pois luettuna, että kilpailu on edistynyt hieman nopeammin kuin olen aikataulun suunnitellut. Johtuisiko tämä siitä, että nuo suunnistajat ovat vielä parempia kuin etukäteen kuvittelit? Ehkä näin on, ja sitten olosuhteet mielestäni ovat olleet paremmat kuin aikaisemmin suunnitellessa odotin. Sopivasti yleisörastilla on jo saattanut tapahtua kilpailun ratkaisu, vaikka loppuhajonnoista ei olekaan tietoa. Onko kärjessä maailmanmestari Kari Sallinen vai Norjasta Ruotsiin muuttanut Södertäljen Atle Hansen? Yleisön reaktioista ei voi erehtyä. Ja täältä tulee ensimmäinen oranssi numerolla varustettu kaveri. Maailmanmestari Kari Sallinen, numero 8, vie hiidenkiirtäjä viestiä. Maaliin on matkaa tästä vielä noin. Numero 8. Maailmanmestari Kari Sallinen tuo hiiden kiertäjien viestin Jukolan voittajana maaliin. Arvo Pauli, Juha Sikkala, Jari Kepponen, Jouni Herva, Petri Forsman, Juha Liukkonen ja Kari Sallinen. Tämän vuoden Jukolan voittaja. Itsenäisen isänmaamme viettäessä juhlavuottaan haluamme mekin syvästi riemuiten omasta urheilustamme Suomen metsissä viestittää tervehdyksemme kansalliskirjailija Aleksis Kiven sanoin 7.3. Tässä ollaan veljet ja kiittäkäämme onnemme siitä. Tästä kaikesta on tahtoomme syntynyt halua ja pyrkimystä kohden maamme onnea ja parasta. Jukolassa kesäkuussa 1987. Jukolan viesti suunnistaja. Minkälaisen arvon yleensä annat Jukolan viestille? No onhan tää suomalaisen suunnistuksen huippukilpailu, ykköskilpailu. Ja ei tää nyt maailmanmestaruudesta paljon jälkeen jää. Ja erittäin hieno oli tulla maaliin. Ihmiset kannusti. 6-3. Nastolan terä saapuu maaliin aamulla noin 8:40. Tavoite 100 parhaan joukkoon pääsemiseksi ei täyty. Loppusijoitukseksi tulee 173. tila. Vaikeuksia. Jaksatko juosta? Joo. No se kyllä mä ihan hyvin jakson juosta, mutta yhden kerran ulos kartalta. Ja Nuuroksen kanssa painettiin, siellä oli jotain parinkymmenen ajan letka ja sillä sitten ulos kartalta ja kököltiin siellä vaikka kuinka kauan. Ja no niin, sitten lähdetään.